Joo. Jäkehuusi Records. MC Overdose. OG Ramses. MC No Name. Tästä lähtee. Pistetään menemään, turha jäke tulla. Esittää levetä, kun astut mun eteen. Mä en et pääse omin jaloin eteenpäin. Täällä päin tää homma menee näin. Aito sitti, jäke streetilt, haluu vaan räbää mikki. Polttaa hitti, doka bini, riime räki. Meidän jäljit seinät tagis. Ja päällä muutamat vätit säkit. Pysy poista krevin tieltä, vitu räkis. Hiisaa vaan piilos sun vitu nigabagis. Kiinnostuksen kohtava lätkä ja OG räppi. Ja vaik kui koitat et pysty baittaa mun läppiin. Meitsi pitää homman aitona räppää niin vitu hyvin, et se on jo laitonta. Mut meitsi ei aio kiinni jäädä, kysy vaik keltä, kellä ei oo tällaista riimipäätä. Se on MC, Overdose. Hiisaa vitusti basikset pysyisin dope. Messis mun homie, kun freestylataan poltetaan jouni. Salee kelaat et mun läpät on vaan uhoamist. On kiivenny huipulle, enkäs harkinnut putoamist. Vaik joskus maahan putosin, kun liian korkealle kurotin. Mut on tästä vuosi aika tullut tuloksia, toisin kuin kelaa. Välillä jotain muutakin kun raudat hihaa, I don't give a fuck. Sä voit dikkaa tai vihaa, jos et fiilaa, niin voit jäädä sittaa himaa. Meitä ei kiinnosta sinä ja sun mikki hiiri gangsta liika, kun tää posse iskee. Se on teille liikaa, aattelin vaan varoittaa, en ois kerinny aloittaa. Ammun sut ja posses, vittu ladontaa. Jou. OG Ramses. Jou, mä näytän. Jou. Eli aluks, kerro miksi mä räppään tässä. No sen takia, koska on niin vitu OG jätkä. Sen lisäks lentää hyvää läppää. Enkä ikin tuu käyttää muut dopei ku lätkää. En tullu mitä nuorisossa näyttää. Tulin näyttää mitä tarkoittaa räpäyttää. Mä vihan nykyistä räppiskeneä. Täällä on pari hyvää räppäriä, 101 vitus pede. Me ollaan niitä SN-rap kunikaita. Kannattaa kuunnella ihan loppuun tää raita, koska nyt lentää totuuksi. Tää vasta eka biisi ja ollaan nyt jo teit parempia. Suosittelen ottaa oppi. Tää meidän paskaa aito ja kaiken lisäksi vitu laiton. Suoraan sanottuna me ollaan jo kinge. Koska ollaan aidompi kuin kukaan ja meillä on skillejä. Noin muut sonat kannattaa jättää kuuntelematta. Kuuntelin tippat etkä voinut olla oksentamatta. Okei, sori et vedin TT messiin. Älkää ottako siitä kuumaa tai stressiä. Dislikeaa niin et elämästä tuu kauas selviin. Jes. Se on järvempää ymmärtää. Muutin sieltä pois kun kelasin et Vantaalla parempi ois. Mut sit muutin hakunilla. Mis ei kaikki heti ruvennu futaa. 7 ja 8 kiusattiin, mua hyljitti, syrjitti, sitten aloin niitten kans kaveraa. Hylkiminen, syrjiminen rupes loppumaan, ei oo sen parempaa. Ku kavereitten kans kesä saat sillä jotain hauskaa dunaa, vaik mennä pudipolta tai mennä jomaan. 15V, hei edelleen Vantaalla asutaan, maan alla vanhaskella rissa, missä on ihan hyvä olla halpa vuokra oma kotitalous. Joka on aika vanha mut kämppä paras, vaik asun Hakunilas en oo mikään varas. This is Mixlot Production.